Kaikillehan on varmaan tuttu tämä infrapunasäteily ja infrapunasäteet. Se on yksi osa sähkömagneettista spektriä, joka alkaa kaikkein lyhyimmät aallonpituudet tulevat tuolta taivaalta, eli niin sanottua kosmista säteilyä. Sitten meillä on seuraavaksi pidempiä on gammasäteily, joka on radioaktiivista säteilyä. Tämän jälkeen aallonpituuden lisääntyessä tulee röntgensäteet, ultraviolettisäteily, meidän näkemä valo on sen jälkeen, jonka jälkeen tulee infrapuna. Infrapunan jälkeen mikroaallot ja radioaallot, jotka ovat kaikkein pisimpiä sähkömagneettista säteilystä. Aurinko siis on meille tällä hetkellä suurin infrapunasäteen tuottaja luonnossa, mutta kaikki lämpöiset kappaleet säteilevät infrapunaa, ja tällä tarkoitan aivan 0 Kelvin asteessa, eli niin kuin absoluuttisessa nollatilassa ei ole säteilyä, mutta heti kun siitä aletaan lämpötila nousee, niin infrapunasäteilyä alkaa ilmenemään. Meille kaikille niin rakas ja mieluisa paikka, kaakeliuuni. Sehän on yksi hyvä infrapunasäteilyn tuottaja, ja tuli, kynttilät ja niin edelleen. Ja myös meidän kehomme säteilee infrapunaa. Ja nämä niin sanottu käsillä parantaminen, niin sen väitetään johtuvan siitä, että meidän kehomme tuottaa 9 mikrometrin taajuista säteilyä. Ja esimerkiksi jos ihmisellä on silmäoireita, niin aiemmin ja miksei vieläkin, niin käsien päälle laittamisella voidaan näitä silmäoireita lievittää. Ja tämän väitetään perustuvan siihen, että meillä juuri tähän käsistä tulevaan infrapunasäteilyyn. Itse en ole siitä täysin varma, mutta jos se käytännössä toimii, niin sehän on hyvä. Infrapuna eli IR jaetaan 3 ryhmään aallonpituuden mukaan. Tämä infrapuna A, joka on vesifilterillä suodatettua infrapunavaloa, koska tämä infrapuna B ja C, ne suodattuvat vedessä. Ja veden läpi tulee ainoastaan infrapuna A, jonka aallonpituus on 780–1400 nanometriä. B ja C säteily suodattuvat ilmakehässä auringosta tullessaan, koska ilmakehässä on vesihöyryä ja hiilidioksidia. Nämä molemmat suodattavat tämä B ja C-osan lähes täydellisesti pois.